Niko, jos ensin mennään vähän vielä viime viikkoon ja ensimmäiseen peliin, niin minkälainen oli olo siellä pitkästä aikaa matsi alla? No, kyllä olo oli aika tuskanen, mutta niinhän se tuppaa usein olleen noissa ekoissa matseissa. Ja silloin tälle muutenkin, mutta no, se on nyt takana päin kohti uusia koitoksia. Mikä siinä oli tavallaan se tärkein oppi, mitä siitä pelistä saatiin? No, ihan ylipäätänsä se, että vähän näki nyt, kun siinä nyt vähän oltiin reenattu ja niitä joukkueen juttuja, systeemeitä käyty läpi, että miten ne sitten pystyttiin toteuttamaan siellä. Ja joitakin asioita tosi hyvin ja tietenkin joihinkin asioihin pitää vielä paljon parantaa. Miten sä koit sen tuossa pienessä kaukalossa, että puolustus- ja hyökkäysalueet oli vähän isommat? No, kyllähän se muuttaa peliä jonkin lailla ja puolustamisen se tekee kyllä aika paljon vaikeammaksi, että kyllä siihenkin pitää käyttää aikaa, että tottuu. Mitä sä luulet, kun mennään vielä isompiin kaukaloihin, niin kuinka paljon se vielä enemmän muuttaa sitä? No, varmaan vielä enemmän, että sehän tässä nyt olisikin ihan kiva, että päästäisiin vähän isompiin askeihin, niin rupeaa sitäkin puolta näkee sitten. Mitäs teikäläinen on sopeutunut Jokereihin ja Helsinkiin? Ihan hyvin. Kuitenkin paljon tuttuja kavereita on tuolla kopissa. On, yllättävänkin paljon, että sehän tietenkin aina auttaa asiaa, mutta tietenkin suomalainen joukkue, niin se on nyt iso muutos tässä viime vuosiin verrattuna. Niin, helpottaako se tavallaan tiettyjä juttuja? Totta kai. Turkuun huomenna, sulle tuttu paikka siinäkin mielessä, että Suomen mestaruus TPS:n paidassa 2001 ja nyt paluu Jokereiden väreissä HK Areena. Minkälaiset ajatukset huomisesta? No, ei siinä tietenkin. Kiva mennä ja niin poispäin, mutta ei tässä nyt mitään se ihmeempiä. Että seuraava peli ja koitetaan parantaa. Niin, mitä tänään esimerkiksi harjoituksista oli jäällä käytiin läpi? No, käytiin puolustusalueen puolustuspeli. Mitä se lähti sujumaan? No, ihan hyvin. Teikäläinen on huomenna kapteenina ja tässä tietysti vähän elokuvaikaan katsotaan, että kuka se kapteeni on ja ketkä hoitaa näitä tehtäviä kauden aikana, niin miltä se mantteli nyt huomisellekin kuulostaa? No, hyvältä totta kai, mutta eihän siinä mitään sitten sen kummempaa. Että ihan samalla tavalla tässä mennään eteenpäin kuin ennenkin. Oletko sä ottanut liiderin roolia tuolla kopissa vielä? No, ei, en mä nyt välttämättä kyllä. Minkälainen tunnelma siellä ylipäätään on pelaajan joukossa nyt kun mennään treenipelejä? Ihan hyvä. Mun mielestä on ollut ihan positiivinen mieli ja fiilis ja treenattu ihan fiksusti ja järkevästi ja kaikki on ollut hyvällä asenteella mukana, niin positiivinen, tosi positiivinen. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.